Tervetuloa uuden videon pariin. Ja tänään me siis laitetaan ekana mosi ja sitten me tehdään kaikkea muita, koska tämähän on siis My Day, niin tehdään sitten tässä My Day tehdään. Eli eka mä harjaan mosin ja koska mosi on hankala harjata, niin mä laitan sen tähän mun sängyn reunalle, koska tuossa on mun sänky niin mä laitoin sen nyt tähän, vaikka mulla on tuolla se kepparittu, niin mä laitoin sen nyt tähän nyt tähän kohtaan. Nyt tässä on valmis poni ja sitten lähdetään. Nyt mä pääsin käppäilemään alkukäyntejä tässä. Mä oon siinä mun pihalla, koska en viitti mennä maastoon, siellä on pikkusen märeää. Mä nyt kävelen ekana alkukäynnit ja sit mä alan tekemään rapia noin poispäin. Joten sen ajaksi, moikka! Moikka! Nyt mä oon mennyt nää alkukäynnit. Niin nyt me voitais päästä vähän ravaamaan mosia. Sen nimensä on nyt siis mosi. Ja anteeksi kun mä oon unohtanut tehdä sen tallin esittelyn, kun toi mun talli ei ole vielä kokonaan valmis. Me siivotaan tänään sen mun kaverin kanssa. Mutta nyt mä aloin ravailemaan vähän. Nyt mä otan näitä laukkapätkiä tässä. Mä laitan ohjat tuntumaan. Laitan pysäyksen. Aletaan menemään laukkapätkiä.